Ja sarja alle 110 kiloa. Ja jälleen gruusialainen finaalissa. Levan Altunashvili ja Magnus Samuelsson Ruotsista. Mitäs näistä kavereista kommentoisit? No tää on ihan selvä, että Gruusian poika tuli tänne finaaliin ihan lentää, että se oli aivan mahdoton mies. Täällähän on joka sarjassa ollut suurin piirtein gruusialainen finalisti. Kyllä, me katsottiin vähän yli lipanit ensin, mutta täytyy myöntää, että kovin poika. Kyllä. Ja mitenkä käy tässä finaalissa? Kyllä nyt niin kävi vaan, että Ruotsi, Magnus Samuelsson, hän hoiti tässä kohtaa kultaisen mitalin itselleen.